No niin. Kauan odotettu lähetys on saapunut. Ei muuta kuin katsotaan, mitä se boksi oikein syö. Rantalan unboxaustyyli. Nopeus ennen kaikkea. Siitä. Vanhana varustepornon suurkuluttajana tässä alkaa olla semmoisen äärimmäisen yltäkylläisyyden edessä. Mistä aloittaa? Tän takia nettiporno tuhoaa ihmiselämiä ja rakkauselämiä, koska ei enää tiedä, onko seuraavan nurkan takana vieläkin parempaa materiaalia. Mut vanhana fetisistinä aloitan tietenkin jalkineista. Lova, laadukas kenkävalmistaja pitäisi oleman ja Lekankaa yhteistyössä väsätyt taistelijan kengät. Suojausaineet, rasvat kyllästeet. Mikäs sit? Noniin, simppeli. Eli sniiduilijan valinta on ylijäämävarusteet. Edullinen, hyvin pakattava makualusta. En lähtisi talvireissulle pelkästään tällaisella, mutta käypä muihin keleihin. Tämmöstä mä oon aina toivonut. Tää on vesirakko, joka laitetaan reppuun. Seuraavaksi. Itselleni on Petzlin otsalamppuja jo ollut Marventuresin ensimmäiset reissut alkaa ja otsalamppu yksi top-varusteista, mitä olisi aina messissä. Otsalamppu on kätevä tietysti, kun kädet vapautuu esimerkiksi vemputtamiseen. Eli tämän idea on simppeli. Avataan näin vetskari. Sitten se Petzli otsalamppu. Niin tää lamppu tänne pannaan sinne potkua. Se tekee siitä mukavasti semmosen 360 valaisimen sitten. Tässä on vielä tämmönen snarakin tai tämmönen, missä saa roikkumaan sitten koukulla. Noin. Drybagi. Eli kuiva pussi. Sä et halua, että mikään sun kama kastuu. Siis tietenkään sä et halua. Sitten kun on tämmönen, niin tätä voi käyttää myös vesistön ylityksessä. Pieniä vesitiiviitä pakkauspusseja suosin itse. Kun nämä suljetaan, niin kyllähän tuolta voidaan pääsee ineen, jos oikein ruvetaan lutraamaan. Mutta semmonen kaatuva vesi ja muu. Narua. Toimiva, vahva karabinierihaka. 2 kappaletta. Näihin esimerkiksi tuolla Paracord-narulla, kun virittää systeemit, niin saa nopeasti asioita roikkumaan ja roikkumasta pois. Tässä oli tää mun himoitsemani anorakki. Tää on nyt se, mitä mä hain, nimenomaan semmoista hengittävyyttä, miellyttävää pintaa verrattuna semmoiseen peruskuoritakkiin. Reissus pitää aina olla vähän Brokeback Mountaina, eli sen takia tämmönen paksu villaflanellipaita kiinnosteli. Materiaali tuntuu kyllä tässä jo helvetin hyvältä, eli villa lämmittää, tosi hyvä välikerros. Housut, särmä windproofit, reisitaskut, nahkavyö ja kaman roudausklipsi. Eli vyölenkki, tähän saa kamaa sitten roikkumaan jos tarvii. Tällä vaatevahalla mä siis käsittelen sekä anorakin että housut, jotta ne pitää vähän paremmin sadetta, mutta pysyy samalla hengittävinä. Kerrospukeutujan unelma. Merinovilla, poolopaita, pitkät kalsarit, lyhyet kalsarit, vähän paksummat retkeilysukat. Tää Merinovilla on paras materiaali mun mielestä suomalaiseen retkeilyyn. Ja se mikä huvittavaa on, suomalaisessa metsässä myös kesällä pitkät kalsarit voi olla tarpeen. Kypärähuppu. No nyt siellä saattaa jo joku pohtia, että mitä helvettiä, että sun tää kypärää päässä, onko se tuolla retkeilet. No ei yleensä olekaan, paitsi kenties kajaanilaisella nakkikioskilla, mutta tästä saa semmosen huivin, näin, kaulaa suojaamaan siis kylmemmillä keleillä, kun sen pistää tonne toisen lakin alle ton kypäräosuuden, niin onpa aika miellyttävä. Ei paina mitään, joten totta kai messissä. Kevyt vaellussauva, alumiininen, teleskooppi. Se mikä mulla on valjennut vasta noilla pitkillä vuoristovaelluksilla on tää vaellussauvan hyvyys. Mä en aikoinaan pitänyt sitä juuri minä, ajattelin, että se on tää sauvakäilyn vanhusten houretta, mutta nää on oikeesti tosi kätevä. Täällä on siis sompa. Näitä voi siis käyttää myös pienimuotoisen turvesauvakävelyyn. Tai siis lumeen. Tulukset. Nyt kun puhutaan tulenteosta, niin se on yksi niistä asioista, jotka pitää hengissä. Ja sen takia aina pitäisi olla messissä stidejä useammassa eri paikassa, vähintään 3 eri paikassa, toisin kuin tälleen rintataskussa, niin ainakin useampien niistä pitäisi olla vedellä suojattua. Tämän pitäisi olla siis tällainen hyvin
simppeli, mukana kulkeva tulussysteemi, josta saa hätätapauksessa tulta aikaiseksi sitten helposti. Sitten semmonen varuste, mitä mä myönnän, että mä oon odottanut aika pitkään pääseväni hypistelemään. Skrama. Melko painava, mutta ei liian. Tää on uusi malli. Ymmärtääkseni hieman pienempi kuin se alkuperäinen. Tää korvaa siis retkikirveen, jossain määrin varmaan myös sahan. On aika hyvässä terässäkin, mutta tilasin toki myös västikiven eli hiomakiven. Tää muovilesti toki suojaa hyvin tota terää, mutta roudaamiseen ei paras mahdollinen, niin tilasin tämmösen vähän tyylikkäämmän nahkasen sitten tilalle. Viimeisenä, vaan ei vähäisimpänä, safkat. Perusperiaate on se, että kaikki kannetaan tietenkin mukana, ellei ole aivan saletti siitä, että saa luvallisesti kalastettua tai metsästettyä itselleen muonaa matkalla tai kerjättyä. Mutta pitkällä vaelluksella tulee kulutettua helvetin paljon energiaa. Ja koska kulutus on kovaa, aamu lähtee parhaiten mun arvioinnin mukaan käyntiin tällaisella Warrior Coffeella eli voikahvilla. Siinä on puuro, lounasta ja iltapalaa. Sitten kun alkaa hermot sotii toisiaan vastaan, niin tarvitaan tietenkin suklaata. Hier drycken. Noin, sieltä se avautuu. Pitäisikö maistaa yksi? Ehkä testi. Coca-Cola. Tykkii. Täällä on lyöty myös hyvin paljon kofeiiniä, mikä tarkoittaa, että tämä on essentially a mild combat drug. Tämä jotenkin mun mielestä ilahduttaa. Kalakallen, kalakukko. Ja sitten se on englanniksi myös lisäselvitys. Fish cock. Fishin hajuinen cockhan se on juuri se, mitä tuolla metsäoloissa todella paljon kaivataan ja on tietenkin hyvin monille tuttu. Oho, Joo, se on vähän niinku tommonen kostean mehevä, pyöreä ruisleipä, jonka välissä ihan helvetin jees. Aika täydellinen iltanotski eväs. Mad Cook, tai pitäisikö tässä tapauksessa sanoa Mad Cock, suosittelen. Kalakukko, säilykkeen. Se oli siinä. Tässä oli meikäläisen varustetäydennykset. Käykää tsekkaamassa pakkauslistat, kommentoikaa, kehitetään sitä yhdessä. Pistäkää omat rensselinne reissukuntoon ja lähtekää kiertää Suomeen. Heti kun se on mahdollista.